paluu Pihlajakadulle. Miltä tuntui kävellä noin portaat ylös? Aika kivalta. Siitä on kuitenkin 13 vuotta. Kyllä ne aika kevyesti nousi tuo polvi tuossa, että tultiin studiolle, että innokkaana ja kiinnostavana ja kiva nähdä vanhoja kollegoja. Ihan hauskaa. Kun soitto tuli, että nyt olisi taas pesti täällä näin, niin kauanko joudut miettimään? No ei sitä tarvinnut kauan miettiä. Oli ihan kiva. Kiva, että tuottaja soittaa ja on kiinnostunut vielä työstä. Niin kyllä sitä riemuuteen sanoi, että jees, mikä ettei, kiva haaste, lähdetään tekemään. No millaista oli palata tuohon rooliin? No, kyllähän se nyt oli, miten nyt sen sanoisin, että aika outoa kuitenkin, kun se oli 13 vuoden aikana niin kun lähtenyt tuolta päänupista jonnekin kauas muualle, niin kun Jukka Salin kuitenkin aika tiukka kundi ja omat mielipiteet aika tiukkoja, ja, niin kyllä se pikku orientoituminen ensimmäisen päivän aikana sisään jo oli jonkunlaista taistelua itsensä kanssa, ja sitten se lähti kyllä rullaa tai niin, tällainen kaverihan tämä Jukka onkin. Ihan erilainen kuin minä siviilissä Jokke keskenä. Eli löytyi hyvin sieltä se hahmo kuitenkin vielä. Kyllä se löytyi sitten, niin kuin sanottu, niin yksi päivä siinä kesti, että sitten pääsi oikein rullaamaan se. Kyllä se sieltä lähti sitten. Toivottavasti kaikki on tyytyväisiä katsojat.